tuttu tilanne, kausi on Kerttulassa alkamassa ja Simo-Pekka Olli haastattelupisteessä, mutta on tässä pari vuotta ollut välissä. Kyllä, taas pari vuotta väliä ja nyt taas täällä takaisin. Ja aina yhtä innokkaana ja valmiina uusiin haasteisiin, että toivotaan, että kaikki lähtee hyvin tänään liikkeelle ja kausi tulee olemaan menestyksekäs. Tämän kauden alla on puhuttu paluumuuttajista paljon. Sä oot oikeastaan vähän paluumuuttamisen erikoismies. Joo, tämän termin taisi jossain sanoa ja se pitää aika lailla paikkaansa. Että ei ole ensimmäinen kerta, että palaan. Mutta en mä sitä millään tavalla näe niin kuin huonona asiana. Että tähän elämäntilanteeseen niin tosi hyvä vaihtoehto tulla takaisin Suomeen. Sitten kun katsoin noita Euroopan pelaajamarkkinoita, niin koulun aloittaminen tähän paikkaan niin ei varmasti ole huono ratkaisu. Tämä oli aika täydellinen ajoitus kyllä just näiden syiden myötä. Ja Turku ja sitä kautta Raision Loimu taisi olla niin kuin ainoa vaihtoehto. No kyllä se melkein näin on. Tai kyllähän sitä vitsillä Rajakankalla on sanottu, että muullekin voi mennä, mutta kyllähän mä täällä tykkään olla ja tykätään koko perhe olla täällä. Löytyy lentopallonkin ulkopuolelta kavereita ja mukava kaupunki, niin Turku ja Raisiokin, niin täällä on hyvä olla. Niin, nyt puhutaan perheestä. Se on se muutos, mikä on myöskin tässä tapahtunut. Onneksi olkoon tässä. Kiitos. Viime tapaamisen jälkeen isäksikin päässyt. Miltä se toi isänä oleminen maistuu? No onhan se aika moista, että miten sitä nyt voi sanoin kuvalla, että ihan mahtavaa ollut ja joka päivä uusia asioita ja tämä on sitä elämän parasta aikaa. Niin vielä ei kuitenkaan lentopalloharjoituksiin ole nuorukainen. Tänään ajattelin tuosta Mikasa vie kotiin alkaa näyttelemään, mutta kyllä me varmaan jotain muitakin lajeja katsotaan, että ei kyllä. En ole ainakaan suunnitellut, että pojasta pitää tulla lentopalloilija. Onko se nyt ihan toisin päin toisaalta, että sä oot nähnyt tämän lentopallomaailman aika lailla, että joku muu laji saattaisi olla ehkä semmoinen terveempi vaihtoehto? Sitäkin voi miettiä, mutta varmaan kaikissa lajeissa on hyvät ja huonot puolet. Ja eihän sitä tiedä, jos vaikka yksi meidän perheestä olisi hyvä koulussakin. Katsotaan nyt, mutta siihen onneksi on vähän aikaa. Niin, mutta isikin on nyt koulussa. Mikä Simpasta tulee sitten? No Simpasta pitäisi tulla semmoinen urheilumarkkinoija ja urheilujohtaja mahdollisesti, että tuossa liiketaloutta opiskelen Turun ammattikorkeakoulussa ja hyvin on lähtenyt käyntiin ja on tykännyt kyllä olla, että onhan se sinänsä aika erikoinen tilanne, että siellä on tosiaan 92-93 syntyneitä samalla luokalla, mutta ihan hyvin ne ottanut mut mukaan ja kyllähän mä kuitenkin NS-lapsenmielinen olen, että ei mulla niinku mitenkään se olo siellä ihmeelliseltä tunnu. Niin sä oot tottunut siihen, että muut on sua 30 senttiä lyhyempi, nyt ne on myöskin 10 vuotta nuorempi. No kyllä, mutta toisaalta armeijassa tuli jo kokemusta tästä asiasta, että ei mitään ongelmaa, päinvastoin. No urheilumarkkinointi, siinä varmaan työsarkaa jo tässä maassa löytyy. No kyllä varmasti jo. Eihän tuo Suomessa vielä, niin varsinkaan lentopalossa kovin tämmöinen yleinen rooli, joita aika harvalla seuralla on. Urheilujohtajaa täyspäiväisenä tai urheilumarkkinoijaa, mutta ulkomailla se on aika iso juttu. Ja kyllähän mulla tietysti mielessä on ihan muutkin markkinat kuin nämä Suomen markkinat. Niin, sulla kielitaitoakin piisaa. No joo, että joku kieli tarttu matkaa maailmalta. Ja nyt opiskellaan lisää kieliä, että muun muassa paluu Ruotsiin, niin aikamoinen haaste, mutta eiköhän ne siitä taas ala taittumaan. No, mutta sitten pelihommia vielä lopuksi. Minkälaisella mielellä katselet tuolla puhukopissa ympärillesi? No hyvällä mielellä, että varsinkin sen takia, että meillä nyt muutama mies on enemmän verrattuna siihen, mihin on Loimussa esimerkiksi tottunut. Että meillä nyt on 12 miestä rosterissa ja tällä hetkellä vähän vähemmän terveitä, mutta kausi on pitkä ja ihan hyvältä kuitenkin näyttää. Oikein hyvää kautta. Kiitos.